No onko ne Bemari-kuskit oikeasti niin vaarallisia liikenteelle kuin yleisesti ajatellaan? Tutkitaanpa vähän tilastoja. Nämä tilastot on kaivettu vakuutusyhtiöiden selvityksistä vuodelta 2024, jossa oli mukana yleisimmät automerkit. Kaikkein vähiten vahinkoja sattui Suzukeille, joista vaan noin 0,8% ajoi kolari. Muita turvallisia kuskeja on Hiivatti, Peugeot ja Honda-kuskit, joiden kaikkien suhdeluku tässä vertailussa jäi alle 2%. Mutta miten sitten se listan kärki? Podiumin pronssisija menee Mersuille ja Skodille, joista noin 4% kolaroi. Hopealle tässä listauksessa kiilaa Audi-kuskit noin 4,5% suhteella. Ja listan kärjestä löytyy yllätys, BMW noin 4,7% suhteella. Mutta tässä selvityksessä ei nimittäin ollut mukana vähemmän vakuutettuja malleja, joista yllätys, jopa 9,4% suhteella listan kirkkainta kärkeä pitää Tesla.